No niin, tervetuloa mukaan Lataamun pienelle kierrokselle tänne Assemblyn eSports-alueelle. Tässä aluksi tämän alueen ihan reunassa on Hearthstonea pelaamassa nyt 2 pelaajaa. Aika pitkällä käsittääkseni ollaan jo loppukilpailussa, eli taso on kova ja yleisö on mukana keskittyneenä seuraamassa peliä. Hearthstone on virtuaalinen korttipeli, näin lyhyesti sanottuna. Eri korteilla on erilaisia ominaisuuksia ja eri korteilla voittaa parhaiten toisenlaisia kortteja. Paras pelaaja voittaa. Osittain kyse on, niin kuin kaikissa korttipeleissä aina, tuurista, mutta myös suurta taitoa tarvitaan Hearthstonein pelaamiseen. Sitten seuraavaksi aivan lähellä löytyy Counter-Strikea, joka on itse asiassa tässä juuri lopettamassa. Yleisö on lähtemässä pois. Counter-Strike on varmasti jo monelle tuttu Ylen lähetyksistä. 5 vastaan 5 pelaajaa, jotka yhdellä kartalla taistelevat toisiaan vastaan virtuaalista poliisi-rosvo-kilpailua. Paras tiimi voittaa hyvillä strategisilla valinnoilla sekä hyvällä tiimipelillä. Sitten kun jatkamme tästä eteenpäin alueella, joudumme hieman kävelemään. Seuraavalle pelaaja-alueelle, jossa näköjään tällä hetkellä on menossa Counter-Strikea myös. Siellä on ainakin tauko näköjään menossa. Nämä pelaajat eivät ole tietokoneidensa äärellä. Vielä tässä lopuksi täällä aivan reunassa on Ylen piste. Eli Yle lähettää e-urheilua nykyään hyvin kiitettävällä tasolla. Ja itse asiassa tämänkin Assemblyn eräs pääturnauksien loppufinaali näytetään Ylellä. Yle e-urheilun lähetyksiä pystyy seuraamaan tosiaan ainakin Yle Areenasta ja sekä sen lisäksi myöskin päälähetyksiä tuolta TVn puolelta. E-urheilua Suomessa koordinoi Seul-niminen järjestö. Seul hoitaa pelaajien asioita melkein niin kuin ammattiliitto. Täällä Seulin pisteellä Assemblyllä on näköjään jonkinlaisia amatöörikilpailuja tai haastomeininkiä. Kiitos paljon seurastanne ja toivottavasti tämä kertoi vähän siitä, että minkälaista e-urheilua täällä Assemblyllä on. Ainakin paljon väkeä on tullut paikalle ja kiinnostusta riittää. E-urheilu on ehdottomasti sellainen aihealue, mikä tulee nousemaan tulevaisuudessa varmasti monen suuren perinteisen urheilulajin rinnalle. Kiitos paljon ja mukavaa loppuiltaa.